Okei, pyyhkimit melkein toimii. Täytyy myöntää, että vähän hermostuttaa tämän panun kyydissä. Niin kutsuttu rallipanun kyydissä. Ja vaihdekeppi on vinossa. Vinossa? Mä suoristan sen. Hyvä. Tässä ajellaan Ramblerilla. Kaikki 50 hevosvoimaa ja... Onks niin paljon? No joskus ollut 50 hevosvoimaa ja 3 sylinteriä kaikki käytössä. Ulos ei näe. Joo, ei. Jarru toimii. ABS-jarru ei ole. Itse asiassa voitaisiin ottaa tämmönen pieni maastokoe tässä. Uskalletaanko? Panu, otetaan pieni maastokoe. Tää nyt on yrityksen pihalla, mutta vedä tonne nurmikolle, Panu. Jumalauta, siinä on tommonen kanto. Ei se haittaa, meillä on Mongoliassa monta kantoa. Nyt Panu tehdään yksi. Nyt on vakio iskuvaimentimet ja kaikki. Ajetaan pieni lenkki tuolta nurmikon kautta, Panu. Joo, oota. Meillä ei oo tota... On keskittynyt ilme. Yes. Vedetään tuolta puiden välistä. Tää on nyt tarkkaa hommaa. Näin ei saisi siis tehdä, lapset kotona. Olkaa varovaisia. Täällä on kantoja. Maastokoe. Rapina vaan kuuluu. Joo, ei tässä mitään. Tää menee ihan hyvin. Kyllä huomaa, että on tää kaveri tehty maastoon. Ei mitään ongelmia. Nyt on käyty erämaastossa kokeilemassa. Ja itse asiassa voisin melkein suositella lähteä vakioiskuvaimennuksella ja alustalla tonne Mongolian tasangoille. Ei mitään ongelmia. Että kuskilla loppu taidot ennen autoa. Näin se menee. Kyllä. Kyllä.